No niin, herra Kyntteri taas täältä Siuntiosta päivää. Mä tulin sanomaan semmoisen homman, että niin pikapäivitys tuota niin, että nyt on, saanko minä nyt näitä 3 vai 4 laatikkoa nyt myyntiin. Voisin esitellä sisällön. Tuossa on poranteriä, ehyitä muutama, huippulaadukas hitsauskypärä, sitten kalupakki, jossa on tuota lista-avaimia, ensisijaisesti joku piheet kans, muutama viila, lista-avainta tuumasta, pellisakset, jommankumman kätiset. Elikkä tämmöset on laatikko numero 1:ssä. Mä näen huutokauppaan. Laatikko numero 2. Pistää asiat aina vai hullummaksi. Sieltä saa tee itse miehelle ohtaan lyömisväline, pyrkyavaimia, kierrepakan tuommoinen porankärki, paljon hylsyavaimia lisää, hirsimiehille hommoa ja kaiken näköistä. Täällä on yllätysboksi, siellä on jotain tiivisteitä, siellä on jotain tommosia. Sitten niissä on tuota niin, Almeraa, vaikka passaava öljysuratia, liimapistooli. Puumiehille on hyviä nämä varmaankin laatikkaitakin vielä. Miksi minä tämmösiäkin olen laittanut tänne lista-avaimia? Tässä ei ole mitään järkiä, mutta vaan laittaa. Ja venttiilihiomasta haannaa. Semmosia oli siellä. Sitten on putkimiehille kaikenlaisia tiivisteitä. Tuommoinenkin taittaa 4-5 euroa maksaa kaupassa tuo nippa. Sitten on, olisi konemanille olisi tässä kova sana. Taittaa olla jonkun sortin hunttain tuota takajarrukengät. Vai onko se metsämanikin isällä hunttai? Santa F. Joo. Ja sitten passaa Elantraa ja Draajetti. Ja Taavetti. Hydraulikka suodatin. Tiedä vaikka passaisi tuohon Volovoon, niin meinkö pöhölö myömään. Tämä on tuommoinen numero. Pitäisi katsoa, mihin muuten passaa, ennen kuin myötä sitä. Mutta tosiaan, kupari tota... Niin, näistä, joka vielä tekee kuparihommia, niin putkia, vettä, vesijohtoja uusiksi, niin siinä olisi paljon kaiselle kanssa liitintä. Ihan tota... Kevyesti, niin ihan ehyttä. Nämä kaikki on laatikko 6:ssa, ei kun 4:ssa. Niin tähän 4:ssä asti tajan nyt saada nämä huutokauppaan. Täältä on nyt vitriinit haettu pois meiltä. Mikke on päässyt tässä justiinsa tekemään noita häkkejä. Tulee niistä vain melko isoja häkkejä. 3 kuution tuota kuljetushäkkejä. Sitten niin tuota, mahtuu tuohon Scanian rekkaan sitten. Pitkästi toista 100 kuutioa irtotavarana klapia, kun haetaan tuolta aliurakoitsijoilta. Ajatellaan, kun niissä säkkiessä ei mahtu kuin joku 70 kuutioa. Sitten siellä on lapset säkittää muhin ja tästä on lähtenyt se pöytä. Pöytä on lähtenyt pois. Se iso, tiedätkö kyllä mikä iso pöytä. Kesätyöntekijä lapset teki myös tuon puukuorman tuossa truikkautti ja minä vaan johan tätä virmaa tällä hetkellä. Pitää näyttää, Scania tuli ihan mukavasti ja oho, ei siinä olekaan renkkaat nyt tyhjänä enää täällä pihassa. En kyllä ole täyttänyt niitä, mutta nehän on ihan tuota tällimissä. Näytti siellä tuota hevoskentällä, kun 0,5 metriä upotti, että renkkaat on tyhjänä, mutta ihan on kaikissa oikein. Ei ollut onneksi. No onneksi olin kyllä tarkistanut myös ennen lähtöä. Liikkeelle lähtötarkastus opetettiin tuolla rekkakoulussa, että tarkista renkaat, niin tulee aina tarkistettua. Mutta saattaa ne silti vaikka paukahtaa ajassa. Ei se ole niin kuin mitkään. Hyvin tuli Scania, tultiin jo tiistai-iltana pois. Että sunnuntaina mentiin ja maanantaina lastattiin ja tiistaina tultiin
pois. Ja näitäkin on tässä haettu vielä yksi nippu. Yksi nippu on. Vittiläinen, kun ne on nuo. Nuo niin vois ne hakkia siitä. Siitä ne puut on muuten sitten. Ne on noudettu. Paitsi että tuo kontti meni eurolla. Ja Syväskylästä hakkee se. 7-6 tuota. Eurolla meni kontin sisältö. No meni 2 eurolla ja muutamalla. Että ei päästy voitolle. On se hyvä hitsari. On se hyvä hitsari muuten tuo mikki. Että kaikkia työkaluja koneita tästä hankitaan pikkuhiljaa. Ja semmonen työskentelypöytä tietenkin tehdään. Nuohan nyt ei suoranaisesti tarvitse, kun kehikot saa hitsattua. Niin, aurinko ottanut kuule mukavasti naama. Kuule. Toimistohommia. Minä laitan nyt tuota. Kun Laulu sanoi, että sä laitoit minut nettiin, niin minä laitan sinut nyt tuota tuotteet tuonne nettiin. Ja tuota, tämmönen pika juttu nyt ei muuta sitten. Niin kynttäriltä hei. No niin, jatkoa se ura. Perjantai-päivä ja siivoaminen jatkuu. Ja eikä näistäkään saa satkuu tuskin jotakin, mutta kun työtä on tehty noihin kovasti. Ja hyvää tuota, noissa säkkeissä varsinkin tuota muhaa purua 5 tuommoista 150 litrasta. Tuossa on tuo 300 litraa ja tuossa on sahattua purua, niin jos joku noita kernuaa. Tuossa on tuommoista pätkää, puutavaran pätkää, niin tuota ei välttämättä ole niin hyvä, mutta jonkun tarhan pohjalle tai jos oman saametrin pururaa haluatta tehdä noista, niin jos tulisiko tuommoisesta vielä 100 metriä, niin. Mutta tuota, tuo kävään tuo norsun kärsävehe tuosta hakkee. Eikö ole erinäköinen nyt tämä täällä, kun tuota lasten kanssa putsattiin ja tähän tulee nyt tuota katkaisutyömaa ja tämä katos uusittaa ja tähän sitten suojat, termit, ressut, semmoset rullattavat ressut tulee sitten. Ja tänne pannaan siirrettävät sahalaitokset sitten. Katkaisulaitokset, tuo pöytä. Tuo leikataan tuolta puolelle vielä poikki ja nostetaan tähän toiseksi tasoksi. Semmoinen operaatio on siihen, mutta nyt siivotaan tuota takaosaa tuolla. Puruimurki lähti sieltä pois ja kaappi ne värkkäilen tuonne, koska tuonne alueelle rakennaan sitten uuden tuota klapipisteen, kapintekopisteen sitten tuonne nurkkaan. Ja tuota ressuja tuolta revitään ja noita kaivetaan puhtaaksi tuo alue sitten ja kierrätykseen. Pian tuo puutavaramateriaali sitten, jos se kelepaa, niin tuota MS-suolle jatkuu. Huha hei, rykästi roskat tuota täältä ja polttoainetankki ja muut vietiin muualle. Kun on rykäsy oli tämä siivous. Nyt on ryöjät täältä pois. Tankki on siellä hyvästi takana ja kontti siirtyy tuosta ja nämä tavarat sitten tuota sisälle tuosta siirretään ja tähän tehdään puun työstöpaikka, niin saadaan tuolta virta kätevästi tuohon lootikkoon, mikä pitää suojata tuota huovalla tai tilapäisesti vaikka ressu laittaa sitten päälle, jotta sinne tulee se mööbelikone sitten tuo imuri. Puruimuri sitten. Ja siinä on noita putkilaitteita vanhoja, mitä viritellään. Kyllä aivan jäätävää sotkua. Aivan jäätävää sotkua, kun vanhoja ressuja ja muita. No osa ei hyviä, että käytetään tietenkin niitä puusuojauksia sitten. Ja siinä on roska. Ja tuo nyt suottaa jää keskeen sitten tämä kohtausvalikko, että
että leikkaamaan nuo poikki tuolta. Nuo poikki ja tehdään tähän pikkusen korkeampi taso sitten. Ja tuolta puolen leikata tänne käsi. Tämmöstä täällä huutokaupassa on tuota nyt sitten mukavasti tavarata, niin kahtukkaa huutoja ja muuta kuin hyvää viikonloppua pitää tuota huomenna tässä töhertää taas jotakin. Hei, vielä lähetys on siirretty tänne Kirkkonummen tuota salapaikka. Nyt on tullut noita mikkihitsiä, niitä on mennytkin muutamia. Timcom 250 mikkihitsauskoneen, mitä on myyty tämän erään jälkeen 50 kappaletta puutukkurilta. Aika paljon. Ja sitten meillä on tulossa näitä isompiakin hitsejä ja nyt tulikin sitten 250 isompi mikkimakki puikkohitsauskone, jossa on rullat alla ja menee 15 niin kelaa ja on jo semmonen kovempi rajumpi vehe sitten. Ja siitä tulee sitä kaikista isointakin vielä tuota tässä myöhemmin. Eilen tein taas syksyn tilauksia, niin toivottavasti pysyvät aikataulussa, niin sitten, että Nopo on vielä myymättä tuota niin, mutta en minä siitä mihinkään tinkkaa siitä 1150, kun se on melkein sen itselle maksanut. En ole Mopossa, kun muorosenttikateetta, niin tuota olokkaat kiilotaan sitten ja maallaan sen tankin ja normaali hinnaa sille. Jos se ei mene satasta halvemmalla mitään muilla. Ja pikku naarmujen kerran. Induktio lämmittimiä on, noita on kans kaksi vielä ehkä jäljellä. Ja tuota, muutenhan viikko meni tuolla vielä ensin ja loppuviikko siuntiossa niin kuin olette nähnyt ja nyt pari tuntia tässä myymälässä pyörii. Tämä 200 wattisen kannettava taitettava aurinkopaneeli kemeli, niin tuota, sen voisi myökkäys halavalla pois. Tämä tuote on huutokaupassa Brick Solari kannettava, minkä esittelinkin vähän se sitä tuota semmoisia makustelyja sinne huutokauppaan varsin, että saisi sitä vähän halavemmalla niitä siellä, kellä kiinnostaa. Hirveesti on taas tosiaan tavaraa tulossa tänne, mutta ängätään niitä tuonne Siuntion varastoon sitten tuota, jos ei mahu myymällä. Niin tuota, ei mitään, näkemiin.